Mediahuoneessa ollaan valmiina. Aloitetaan ensin tilaisuus. IPV, Sotkamon jymy tänään lukemat 02. Jaksot 5-8-2-4. Kolme pistettä lähtee Sotkamoon. Paikalla on molempien joukkueiden pelijohtajat kotijoukkueesta Jyrki Valle, vierailijoita Jani Komulainen sekä ykköspalkinnut Sami Partanen ja Roope Korhonen sekä lehdistö ja tuomaristo. Koitetaan vierailijoiden ykköspalkitusta Roope Korhosesta. Roope Korhonen, 1+7, se on jokeripisti normipäivä. No joo, se oli tänään lämmin päivä ja hyvä myötätuuli ja sitten sattui keskelle resurssien. Jakso, ensimmäisen jakson lyönti ja se yleensä silloin painumaisemmin ja siitä tietysti kun onnistuminen sapi alle, niin yleensä peli lähtee rullaamaan ja niin se sitten lähti. Niin olitte itse asiassa molemmille jaksoille nuo ensimmäiset vuoroparit, tuo alun vähän vaikeuksissa, mutta tuo sinun lyönti vapautti peliä. Pallo on kuulemma keventynyt tällä viikolla, onko siinä mitään merkitystä tuohon palloon? Ja hankala sanoa, että me on tosiaan edelliset pelit pelattu 6 asteessa suurin piirtein lämpimässä ja nyt oli kerrankin ehkä 20 astetta lämmintä, niin se pallo on vähän erilainen. Niilläkin keleillä, niin huono vertailupohja meillä ainakin tämän vuoden alun peleistä. Niin, tervetuloa varmaan tänne etelä- ja kaakkokulmalle. Se, otetaan vielä se ensimmäisen jakson voittolyö, niin näkyy itse kuinka paljon oli rajojen sisäpuolella. Hankala sanoin, en tuosta kotipesästä nähnyt, mutta yleensä se on tuon viukan verran takalaito mulle nuo lyönnit, että nyt on kerrankin tuuli näin. Siinä on se uempalaero. Ei mitään, kiitoksia. Onko lehdistöllä kysymyksiä Roopelle? Jos ei, niin päästetään Roopea verryttelemään ja annetaan mikrofoni Samu Partaselle. Niin, Sami, joukkueella erittäin hyvä molempien jaksoille aluksi, kun tuntia hyödyntiin, oliko noihin alkuun palostettu. Kyllähän me ollaan ajateltu tätä ihan kokonaisuutena ja tietysti alkuun pitää hyvää joukkuetta vastaan olla hereillä. Ja kyllä niissä onnistuttiin ja tasaisesti eka jaksolla sisäpeli kesti päivänvaloa, mutta 8 on liikaa. Annetuissa 2 huonoa vuoroa, tai huonoa vuoroa, että tulihan siellä hienoja lyöntiäkin, ei se niin kuin siitä ole. Mutta niin kuin selvä homma, että jos myö halutaan pärjätä, niin ei ihan tuommoisiin karkeloihin ole varaa lähteä. Ja toisella jaksolla taas mentiin, mutta se toinen jyskytti vaan takkaa ohi, ettei meillä ei kestänyt vielä. Sitten vähän sisällä pelattiin kauttaaltaan ihan parempi ja tasapainoinen hyvä peli, mutta sitten niin kuin tärkeimmillä hetkillä toisella jaksolla taas pelattiin huonot puolet. Että paljon hyvää, mutta mieli on vähän sykkyrässä tietysti, että turpaa tulee, että se ei mennä lohduttaa, mutta pitää meidän kaivaa sieltä isosta kuvasta kuitenkin niitä positiivisia juttuja. Itsellä tänään 4 lyötyä juoksua 5 lyötyksestä on 3 oman panoksen tyyppiä. Niin, tietysti. Se, että jos nyt tietysti vertaa Roopeen, sillä on 8 näin, niin sekin saa hävittiä sitten. Että ei, Jeren kanssa ei lyöty sen verran mitään niin Rönkkö ja Roope, että sehän on vähän miestä vastaan kisailua tietyltä osin. Ja nyt Roope karkasi yhdellä lyönnillä löi saman verran kuin itse sitten yksittäin, että sehän on aika työlästä silleensä, mutta joo, parempaa suuntaan. Siinä tuli kakkosvuoden läpilyöntiä melkein kunnari, niin kuinka se paljon harmitti? No joo, jos tuolla olisi nyt kunnari tullut näin, että enemmän harmitti, niin tuo olisi voinut olla 5 senttiä tuo viimeinen lyönti ylempänä, mikä itse tässä pelissä esitin, että se olisi ollut mukavampi, niin onnistuiko se pompon pallo. No, kysytäänpäs lopuksi, että kuinka se on viihtynyt täällä ikään. Kiitos hyvin. Kiitoksia, onko Eko Partaselle lehdistöllä kysymyksiä? Ei, niin otetaan sitten täältä mainosmies, joka lähti sinne YouTubeen vähän mainosta. Jani Komulainen, 3 pinnaa lähti Sotkamoon. Oletko tyytyväinen joku esitys? Lopputulokseen olen kyllä erittäin tyytyväinen, että pystyttiin nousemaan, niin kuin tuossa jo edelliset mainitsin, niin molempien jaksojen hankalan alun jälkeen voitto. Ja se on tietysti tosi hyvä merkki, että se usko ei lopu missään vaiheessa. Sitten sinällään taas kun pelistä puhutaan, niin kyllä me tänään oltiin vähän unisia ja annettiin räpylästä nuo ensimmäiset juoksut käytännössä kaikki että 6.30 lähtö ehkä sitten näkyi tässä meidän pelissä. Niin ainakin tuo ottelun alku oli vähän hankala, niin teki mieli jo kysyäkin, että oliko bussia niin sanotusti tuossa ottelun alussa. No nyt sitä pitää vähän miettiä, että ei voi oikeastaan toistua tuommoinen, että vähän semmoista jopa laiskankin näköistä oli tuo meidän pelaaminen, mikä ei ole kyllä hyväksyttävää. Mutta sitten taas kun Roopen läpilyönti
siihen tuli, niin jollakin tavalla tuo porukka virkosi tuosta henkiä. Ja siinä mielessä oli todella tärkeä lyönti meille tämä loppupeli ajatella. Kyllä siinä kopparin nimikyttimen yö kuuluttamon jotakin tapahtunut unelmalyönti Roopelta. Toinen pakko ottaa kyllä esille tuo Rykkösen Jonin esitys, että kyllä oli jäätävä kärkilyönti kahdessa kantaa tuoksessa. Sekin aivan tuli No joo, kyllä täytyy sanoa, mä jossakin sanoinkin jo haastattelusta, on kyllä hieno pesäpalloilija, että on äärimmäisen taitava, tekee hienoja ja oikeita lyöntiratkaisuja ja kovaan paikkaan pystyy uittamaan silloin pystäriä väliin, kun kaverit on lähellä ja sitten kun otetaan vähän pakkia, niin laittaa joku näpi sinne oikeaan kohti, että erittäin tärkeä palanen tuo vaikea ykköstilanteen pulkijana meillä. Tämä on kyllä keskeinen kaveri ja sitten toki niin noista jokereista vielä, että Pattiolla löyvät 11 yhteensä ja nyt 10, niin kyllähän me eletään sen kautta, että meillä on kaksi vahvaa kotiuttia ja vaan nyt yhteensäkään onnistuvat tuolle sitä kymmenkunta lyöpi, niin ollaan silloin yleensä vahvoin. Lopuksi alukausi 3 peliä 8 pistettä, täytyy jo vahtiva jälikoululaisen tyhjymäkin. Ehdottomasti on ollut hyvä startti ja sillä tavalla kun on uudistunut porukka ja ensimmäiset kesäpelit yhdessä pelataan, niin on tosi paljon hyviä juttuja tässä meidän pelissä ja niitä on nyt tästä paljon helpompi viilata eteenpäin sitten, kun on voittoja tullut tällä tavalla. Kiitoksia Jani. Tulee sitten Janille kysymyksiä. Tänä taas kotijoukkueen pelijohtaja Jyrki Vallelle. Niin, tämä kysymys otetaan kun torstaina, niin joku näetkö tässä parempaa peliä kuin mitä torstaina edellisessä ottelussa torstaina niin Jussia vastaan? No kyllä näin ja paljonkin parempaa. Että kyllä minun mielestä noi oli todella hyvät noi jaksojen alut. Eka jakso kokonaisuudessaan, niin joka vuorosta ajettiin tähän juoksu. Ja jos me oikein niin laskin, niin 6 vuoroa pelattiin ihan jees. Mutta sitten kahdessa viimeisessä, niin kuin Eko sanoi, että se ratkaisupaikka, niin sitten taas vaivuttiin vähän sinne niin kuin alas. Mut paljon parempi kuin taas torstaina. Uusittu lyöntijärjestys tähän peliin, niin kyllä kärkirulletti Teemu Nurmi oli kyllä jäätävä tänään ja semmoinen kolmikon yleensä No joo, kyllä oli hyvä peli heiltä, että tietysti tuo on vähän tuo ratkaisupaikka, että se on pienestä kiinni sitten, että miten se olisi siinä pyörähtynyt, mutta ei voi nyt minkään. No nyt tästä sitten, kun mietitään, että 4 peliä on takana ja 1 piste, niin ei varmaan voi Jyrki Valle olla tyytyväinen. No ei tietenkään pistemäärää, mutta tiedettiin, että meillä on tässä nämä kovat on vastustajat alkuun ja se, että se mieli ei saa mennä niin kuin alas ja se peli pitää kehittyä, koska nyt sitten ensi viikolla tulee sitten meidän niin kuin todella tärkeät pelit. Niin, kovia on vastustajat ollut, miten itse näette näitä kymmenpeliä? No oli kyllä minun mielestä oli aika laadukasta ja sitten tietenkin, että kun älkää keppiä Rootolla ja tuolla Rönköllä, niin kyllä se on paha porukka. No miten tästä nyt sitten jatketaan? No palautellaan huomenna ja sitten taas tiistaina aletaan tekemään töitä. Perjantaina on Kankaanpäässä peli. Juuri näin ja ei muuta kuin täysillä Kankaanpäätä kohti. Kiitos. Oliko Vallelle kysymyksiä? Jos ei, niin päätetään lehdistötilaisuus koko mielestä tähän ja toivotetaan tässä vaiheessa sinulle kiitoksia käymistä ja oikein hyvää ja turvallista viikkoa. Joo, päätetään. Kiitos.